Perjantai! Ja jälleen yksi työviikko raadettu. Etätyöläinen Eetu E. kiittää ja kuittaa. Aika hyvin. Kellokin on vasta 3. Näin on. Meinasitko lähteä järvellä käymään? Eiköhän me tänään käydä vaan lasten kanssa pyörähtämässä tuossa uimarannalla. Missäs ne muuten on? Ai niin, ne on tuossa naapurissa leikkimässä. Okei. Taidat saadakin melkoisen lapsikatraan mukaan. Ei siinä mitään, ei kun polskemaan vaan koko sakki. Mikä täällä tuoksuu näin hyvälle? Terveisiä Leivintuvalta. Ahaa. Leivottiin tyttöjen kanssa kaikenlaista. Illaksi. Saiskos maistaa vähän tosta? Hei, et koske. Jaha. Saat luvan odottaa siihen asti, kun vieraat tulee. Mä en ole ihan varma, riittääkö nämä kaikki. Kun taisin tossa niinku vähän puolivahingossa kutsua pari mun uutta ystävää. Sieltä kansalaisopiston joogaryhmästä. No meillähän tulos sitten ihan hyvät bileet. Kyllä. Ai niin, lapset haluiskaan jäädä yökylään tuonne naapuriin. Ai Mietin vaan, kun tuossa aseman klubilla olisi tänään se bluesbändi, että voitaisiin olla vaikka vähän myöhempäänkin. Hei, menkää te pojat vaan. Saadaan kerrankin tyttöporukalla keskustella rauhassa, ilman että teidän kalajutut tulee sotkea joka asiaa. Siis nyt mä en ymmärrä. Ei ne ole mitään juttuja. Siis se oli oikeasti iso. Se vaan pääsi karkuun. Se hauki oli puolimetrinen. ework.fi